sulle penkki. Katso, mä oon täällä penkki. Tää ei ollut sit mun idea. Vaan Hessu. Mähän mä oon pelannut enää vuosia. Etenkään budista. No ei se ollut Hessunkaan idea, vaan se oli mun idea. Alun perin Hannes sai ton idean kyllä Jannelta. Alun perin. Ja Janne sai idean. Oisko se ollut totta? Mutsilta. Aha. Ja se lähetti sut tänne nauramaan, et miten mä pärjään. No jotain sellaista vähän viijas. Hei Pertti, ei tässä nyt oo kysymys siitä, että minkälainen kyky se. Me tarvitaan lisää jengiä. Mitäs paikkaa sä yleensä pelaa? Yleensähän se on ollut vaihtopenkin vasenta laittaa. Joo. Mutta olihan mä kerran tolppana. Hannes, hei, yritä olla ymmärtäväinen. Mutsi kertoo, että vajat menee suuntavaista kentällä. Se on kerran ollut itse todistamassa, kun sä oot hyökännyt kohti omaa maalia. Mirja, hei, jotain rajaa. Se oli silloin ja nyt on nyt. Se on sillä lailla, että pallo otetaan ensin rinnalla alas. Sitten siirretään polvelle. Ja siitä sitten saksipotkulla vasempaan ylänurkkaan. Pum! Okay. Ei se pitäis sen ihmeen. Ootko pakon? No niin. Älä juokse koko ajan niin paljon. Hän et ihan rauhassa vapaa. Hei, kuuntele nyt. Hän rauhassa vapaa paikka. Hei, se on vartti yli. Meidän vuoro on nyt. Kyllä. Meidän vuoro. You mean you come here now and we go away? No se on meidän harjoitus vuoro nyt. We were here first. Kyllä, mutta me harjoitimme nyt. Sanoo tää kaveri, että meidän pitää lähteä, tai siis on jotenkin niinku niiden vuoro, mutta eihän se niin voi mennä. Mahtuuhan tänne. Ei mahtu. Häh? Ei mahtu. Ei. Vai joo, kato, on se jo. Hei! Voi jumma! Me tarvitaan koko kenttä. Me tarvitaan koko kenttä. Kun mä pääsin vauhtiin. Me tarvitaan koko kenttä. Joo, aika taitavan näköistä meininkiä vai mitä? No en mä tiedä, on tästä taitavan näköistä porukassa. No joo, ehkä, mutta tommonen meininki häiritsee. Sanoks, mikä porukka se oikein on? Sitä saattaa melkein selvä. Hei! Joo. Haastetaan ne matsi. Mihin oikein? Matsi, sehän on hyvä idea. Totta kai, me haastetaan ne matsi. Järjestetään oikein kunnon meininki. Tuomari, vedetään kaikki viivat, pelipaidat pitää... Me haastetaan ne matsiin ja meikään kärki. Fudismatsi. Ei, juoksuvoimaa. Ei, hevospoimaa. Mä voitan tässä juoksuvoimaa. Mä ajattelin, että se on joku toinen jatko maalilla. Mä ajattelin, että ei tolla maalilla. Ei, mitä pääsee. Pojat on potki yli. Mitä me katsotaan? No toi Hannes meni haastaa noin matsi. Oho. English. Hey you. Your team against my team. Mikko? No. Koska? Kahden viikon päästä. Kyllä, sopii. Kunnon peli, kunnon säännöt. Kyllä. Mikäs teidän jengi nimi on? Men in Black. Men in Black? Kyllä. Be here. Thank you.
Se on pelkkä työkysymys. Meillä on 2 viikkoa aikaa, me hakataan. Siis hirveä treeni päälle vaan, niin kyllä se siitä lähtee. Faja, hei, no A, paremmassa kunnossa, B, teknisesti taitavaa. Niin, mut meillä on C, kovin fiilis. Tsempillä ne matsit voitetaan jos jollakin. Älä unohda, että meillä on 2 viikkoa aikaa, se tekee 14 päivää teemme. Siinä ajassa mä teen halvaantuneesta vannuksestakin keskushyökkäin. Mä pelkään, että tää rääkki tekee vetreistä keskushyökkäistäkin halvaantuneen mummo.